Hei, olen sisar Susanna Lehtinen. Oletteko kuulleet Joel Herttuasta? Olisiko teillä hetki aikaa keskustella Joel Herttuasta? Anteeksi. Rock'n'rollin ihme. Hei. Oletteko kuulleet Messias Joel Herttuasta, joka on saapuva keskuuteemme pelastamaan rock'n'rollin? Tietysti olen kuullut, mutta ettekö te tiedä, rakkaat nuoret, ettei Herttuasta saa puhua? Koko rock on kielletty jo vuosia sitten. Varokaa, teidät voidaan panna vankilaan. Mistä ei tule yhtään mitään? Välillä musta tuntuu, että koko Herttua ei olisi olemassa. Älä sano noin, sisar Susanna. Joel Herttua tulee ja vapauttaa tämän maan villiintymään ja iloitsemaan rockmusan tahtiin. Usko mua, se hetki on lähellä.